苦。Voi ei. Ei, tää menee ihan... Mä tuun kuolemaan tässä. Miksi mun pitää muuten mennä... Miksi mä en voi vaan... No. Okei. Siis... Hei, miksi noi ei...
Ai siihen. Painoin R2. Hopeuta kerrankin. Niippa nappaa. Yksi jäi jonnekin. No, ihan sama. Joo, se olisi sitten ensi kerralla tämäkin peli läpi. Varmasti saan päätökseen. Mutta videolle, tai siis kanavalle, en varmaan
saa näitä kaikkia kaverikenttiä, mutta kyllä mä nekin sitten teen. Sitten kun tää yksi on tässä samassa kohtaa kuin minä, niin varmasti tehdään noi kaverikentätkin. Eihän mulla enää kuin 2 normikenttää ja todella lähellä mullin bossi. Mutta siis oikeesti loppubossi. Sinun on suoritettava polku. 2 kenttää. Joo, joo. Mitä mulla näyttää niinku... Nää mä kyllä haluan kuvata kaikki. Oletko valmis uusiin haasteisiin? Olet avannut useita. Mä tiedän. 1, 2, 3, 4. Ehkä ensi kerralla mä... En mä tiedä. Voi. Mä joko aloitan näillä ensi kerralla, tai lopetan näillä. Joo. Okei, okay, no mut... Asuja 60%, mestari 40%, kuulot 66%. Joo. Vielä kun mä saan, siis jos mä saisin vielä tohon mestariin niin kuin 50%, niin mä olisin ihan tyytyväinen, mutta... Joo. Palaillaan ja siihen asti moi!